mikä tämä avainhenkilö on ja miksi se on tärkeää, kun edistetään pyöräilyä ja kävelyä. Ja ilmeisesti sama pätee monen muuhunkin asiaan. Avainhenkilö käsite on kotoisi yritysmaailmasta. Se on, avainhenkilö on siellä sellaisessa asemassa ja tehtävissä, jonka harteille sälyttyy joitakin tärkeitä töitä, joista toiset ovat riippuvaisia tai ovat sitten siitä työstä osa oppivampaalle vaikka paikalla eikä pysty siinä sitä asiaa hoitamaan. Sillä tarvitaan ennen kaikkea sellaisissa yhteyksissä, kun on kysymys jostakin uudesta asiasta. Onko tämä nykyinen digitalisaatio ja tietotekniikka semmoinen viimeiseksi tapahtunut, jossa tosiaan maallikko ei ymmärrä mitään, mutta sitten joillakin on sormet pelissä joka näppäimellä. Kaupunkiliikenteen suunnittelu on sen tyyppinen alue, jonka historiassa ensi vaiheista, kun sitä on alettu täällä tekemään, ei ollut osaajia, ei ollut koulutusta, ei ollut koulutettuja ihmisiä hoitamaan tämmöisen dynaamisen tehtävän yhteyttä kaupungin muuhun toimintaan, ennen kaikkea kaupungin rakentamiseen. Ja tässä mielessä tämä avainhenkilö on otettu esille, minkä sen merkitys on liikennesuunnittelussa ollut, vai onko sillä enää mitään merkitystä. Minut valittiin sen takia, kun Oulun kaupungissa alkoi liikenne lisääntymään, joka liikenteeksi käsitettiin siihen aikaan pelkästään autoliikenne, hoitamaan tätä tehtävää, miten ne mahtuu ja miten kaistatilaa tarvitaan, onko liikenneturvallisuus kunnossa, onko liikennevalot ratkaisuina tarpeellisia. Ja tässä tehtävässä on työni aloittanut ja kokenut sen, että tarvitsin siinä oman organisaation ulkopuolelta apua oman tietämykseni ja opintojeni puolelta, lisäystä ja täydennystä. Ja tämän tyyppistä ajattelua omaksuneena rupesin miettimään. Ja en tuo esille itseäni tässä siinä mielessä, vaan ajattelen asiaa yleisemmällä tasolla avainhenkilön tarpeellisuudesta. Mutta liikenne on tämä tässä nyt niin kuin esimerkkinä. Se ei ole henkilö, joka on johtavalla paikalla välttämättä, eikä sellainen henkilö, joka on vastuussa. Kunnassa vastuussa on ennen kaikkea poliittiset päätökset ja sen poliittisesti tai muuten henkilökohtaisesti valittu virkamiesorganisaatio. Ja siellä voi olla myöskin siellä seassa alemmalla tasolla henkilö, jota tarvitaan nimenomaan tässä avainhenkilöasemassa. Ja hänen taitoihinsa sitten kuuluu ymmärtää, missä asemassa hän on ja miten hän voi toimia niin, että se hänen edustamansa toimiala varpaille hyppimättä etenee ja edistyy. Tulee mieleen hallintotieteen professori Risto Harisalo, joka ihan vastikään totesi tässä kunnallisvaalien ollessa ajankohtaisia, että erässä haastattelussa häneltä kysyttiin, että mikä on kunnanvaltuutetun tärkein ominaisuus. Harisalo sanoi, että se, että pystyy kokoamaan koaliition
tarpeellisten päätösten aikaansaamiseksi. Jotenkin tulee mieleen, että osittain tässä on kysymys siitäkin, että juuri, että joku henkilö kykenee kokoamaan tietynlaisen koalition verkoston, voisiko sanoa jopa konsulteineen, päättäjineen tietyn päätöksen aikaansaamiseksi. Että kuka kykenee tällaiseen? Onko tämä niin kuin joku avainhenkilön tunnusmerkki? Olisi yksi kysymys. Sitten toinen mä haluaisin tähän kysyä, että miten tämä avainhenkilö saadaan aikaiseksi? Voiko esimerkiksi kunnanvaltuusto jotenkin päätöksellään linjata, että nyt joku ottaa vastuun tässä meidän kunnassa ja syntyykö siitä sitten avainhenkilö pyöräilyn edistämiseksi? Kunnassa, niin kuin omalta osaltani on tapahtunut, minut on nimetty toimistoinsinöörin tehtävään, virkaan ja toimialaan rakennustekniikka ja yhdyskuntasuunnittelu. En saanut mitään päätöksentekovaltuuksia mistä asiasta, mutta tämmöisen miettimissuunnittelu ja esittely asiaa ylöspäin, sitä työni on ja miettimistä. Ja avainhenkilön saa Ansen, hänen täytyy itse hankkia tämä titteli. Mikä merkitys sitten on tosiaan sillä, että miten muut voivat vaikuttaa sen avainhenkilön syntyyn? No, sanoittekin jo, että kunta voi tavallaan toisaalta tehdä tällaisia viranhaltijapäätöksiä, että johonkin virkaan joku nimetään, mutta auttaisiko siinä, että jos vastaavasti jopa nimettäisiin niin kuin tähän pyöräilyn ja kävelyn edistämiseksi joku henkilö, varsinkin isommissa kunnissa, miksei pienemmissä, niin kuin ainakin niin kuin jonkun päätoimen ohella voisi olla tällainen vastuuhenkilö. Uskotko, että se olisi yksi keino kuitenkin lisätä näiden avainhenkilöiden määrää? Niin kuin viittasit, että se täytyy vielä se oma herätys ja vastuunotto kuitenkin tapahtua, mutta auttaisiko tällainen jonkunlainen pyöräily vastuuhenkilöiden nimeäminen kuntiin? Näinhän tehdään. Kyllähän nyt sen jälkeen, kun on meidän ensimmäisten liikennesuunnittelijoiden elämä päätynyt jo eläkeikään, niin siellä on monta tämmöistä henkilöä nimetty Suomessa ja Suomen kunnissa, joiden tehtäviin kuuluu liikennesuunnittelu ja myöskin päällikkyyksiä sillä toimialalla. Ja niille harvemmin näkee, että siellä olisi hakuhaussa tällaista monitieteestä tai jonka tehtäviin kuuluu tämmöinen yhteistyö esimerkiksi niiden muiden kaupunkisuunnittelua tekevien organisaatioiden ja viranomaisten kanssa. Tässä tulee mieleen esimerkiksi juuri liikennesuunnittelijan oleellinen yhteistyökumppani on kaavoittaja ja maankäytön suunnittelu. Ja ei semmoista yleensä ruukata sanoa, että sen täytyy toimia sillä toimialalla sitten yhteistyössä. Se kuuluu oman osaamisen ja tämmöisen yleisen toimeksiannon piiriin osata myöskin nämä yhteistoiminnan asiat sekä oman läheistensä kanssa ja myöskin päättäjien kanssa. Tulee mieleen, että fiksu kunta voisi laittaa työpaikkahakemukseen kuitenkin tällaisen maininnan, että tärkeä yhteistyökumppani tälle liikennesuunnittelijalle ja pyöräilyn edistäjälle on kaavoitusosasto. Itse olen ajatellut, että jos kirjoittaisin pääsy nimeämisvaatimuksiin jonkun asian, niin kirjoittaisin sanalla, että henkilö, joka välittää myöskin siitä ja siitä asiasta, olkoon esimerkiksi kevyt liikenne, olkoon myös
hyvän ympäristön tekeminen. Joo, kiitoksia noista kommenteista. Tältä vielä kirjasta mielestäni hyvin sanottuna niin poimin tämän avainhenkilön niin kuin nämä ikään kuin yritysulottuvuusominaisuudet, että avainhenkilö arvostaa avointa ilmapiiriä ja luottamusta ja luo innostusta ja rohkeutta. Hänellä on luovuutta, ottaa tietoista riskiä ja pyrkii kestävään kasvuun ja tulokseen.